Terve vuot. Katsotaanpas nyt tuo Helsinki Old Vitti. Eli mitä minä pyhänä kävin silloin kaupoilla, niin etin niitä vuotteita. Siinä on housut. Tää kannu toiset housut mukaan. Kakkulitun lousua vaihto. Housuksa on housuja. Housuja on vaihto. Tämmöset varkut. Tässä ne rets, onko nämä ne retsvarkut? Enpä ole ihan varma. Katsotaanpa käypkö nämä. Rets, onko nämä retsvarkut? Mitä tekee, kun ne laittaa näitä naruja? Minkälainen tämä on? Puukolla viettävä poikki. Helsinki Oak Vitti. Nyt on Helsinki Oak Vitti. Pittu paksat, please. Pittu, vittu paksat. Nyt on uuden vyön. Syntymäpäivälaksen vyö. Vyöti jää sen, niin otan sen. Toi joutuis ehkä... Mä en nauha katkaista pois. Ei jää riippumaan siihen. Vyöti jääni. Pannaanpa Helsinki Old Vitti. Mä housut, jos ei käy, niin sitten minä en näitä laita. Mulla on yhdet housut, mä oon vähän ehkä kittana. On nämä kittu. Katsotaanpa sinne. Vyö. Miehistövyöpä. Anna miehistövyösi. Ja miehistövyö. Taittaa vai onko tämä kikkana vähän? Kikka kolmonen, kikka ja kikka. Ei, katsotaanpas. Nyt katsotaan, käypkö. Helsinki Old Vitti. Naftit on vähän. Vähän sana, mä ei ole ne retsvarkut, ei ole. Nämä. Mä ei ole ne retsvarkut. Jos nyt kenellä istu, pysty. Mä vähän kikkana, no siitä ne venny. Mä ei ole ne retsvarkut, ei ole nämä muuta. Mä oon sana vähän isommat. Mikäslaiset ne on nuo toiset mulla? Mikäslaiset mulla on? Tuossa on yhdet varkut. Mustat. Mikäslaiset nämä? Retsvarkut. Mikäs nämä on? Mä on kyllä... Pitää ne pestä. Joo, nämä on retsvarkut. Tää retsvarkut on. Mitäs nuo? Mitäs nämä? Nämä on kans, nämäkin on vähän... Ei nämäkään, onkin mä työhousut. Mitäs ne nuhuu? Entäs näin? Onko nämä miten uudet? On nämäkin ollut. Nämäkin on ollut. Nämäkin on ollut. Retsvarkut. Paneeko minä nämä? Retsvarkut. Tuossa on olla ne retsvarkut. Mä ei oo retsvarkut. Oppitko näihin kukkaro? Retsvarkut. Mä ei oo retsvarkut. Perkele. Rahaa.
Retsvarkut. Ei oo retsvarkut. Käypi näin. Aika kikkana kun vähän sinne. Vähän ois sunne leveämmät olla. No, siitä ne tahhiittu. Kun tekis semmoista liikettä, jotta ne niinku tahhiitus. Mutta ei, että niinku noin. Kyllä mä mennän. Auton avaimet tuonne ja retsvarkut. Tänä mä ei oo retsvarkut, ei. Tää on uudet varkut. Mä nuopanen nuo varavarkuks. Tuntuu, että ei veri tiedä, niin panen nämä sitten tuota. Nämä, tietysti nämä vaan sitten. No katsotaan. Tietysti nämä nyt menis siinä konehommassa. Mä eikö vähän kusiset sun. Saattavat tuohon nämä. No katsotaan, mietitte. Näinkö se tämä takki on? Retsvarkut, ei ollutkaan retsvarkut. Tuo pitäisi kyllä saa pois tuo. Retsvarkut, retsvarkut, retsas sinä vaan. Mieli on retsvarkut, retsvarkut, retsas sinä vaan. Retsa, retsavarkujaa. Tämä on näpne kauluspaijan tuon. Tuon ja sitten tämä. Mä oon syksytakki, taksusykki. Sykki vaan kyrpä. Joo. Maha tulluu nyt kelalla, maha kelalla. Messukeskuksella kävelee näin siellä. Ihmiset katsovat minua kauhuissa. Takki auki. Takki auki menee näin. Auschwitz. Tuohon mahtuu puhelin ja sitten on tuo, joo, eiköhän tällä päällä. Viskatkaat pihalle, jos ei keleppu. Paskatkaat pihalle. Että nyt töihin, nyt kasit tänne eväästä. Pihalle. Viskovat pihalle minut sieltä. No, retsvyö on hyvä, mutta onko housut, olisiko sana olla retsvarkut? Sitä en älynä kahta. Nuo on mitkä mulla nuo on retsvarkut. Nämä. Niin nämä antaa niinku periksi vähän sinne. Nämä on retsvarkut. Ei, nämä ei ollut retsvarkut. Ois suona olla retsvarkut. Jos nuo panis nyt koneeseen. Entä hippan, minä panen nämä. Panen mä nää sinne. Sinähän ne tahhii tuntut. Joo.